Meitsi on Robbe ja tervetuloa uuden videon pariin, jossa mä oon tänään kenen kanssa? Kasperin. Kassun, eli mun 10-vuotiaan siskonpojan kanssa. Ja sen tiedon mukaan, mitä mä oon saanut, niin tuolta suunnasta pitäis kohta löytyy vene, jossa me yritetään olla koko seuraava yö. Kassu, lähdetäänkö katsomaan? Joo. Mennään tsiikaan, mitä tuolta löytyy. Ainoa meitä auttamassa täällä kantaa. Ota vaan kaikki mahdollinen messi. No niin, sieltä tulee vähän tavaraa. All right, eiköhän mennä kattoo. Okei, tässä on tämmöset takapihan rappuset, mitä pitkin me mennään. Varoitte, että kompastus on nauhat auki. Ei oo, kun ne on tolleen. Häh? Mitä? Ne on tolleen. Ne on tolleen. Ei ne oo auki. Ihan pian näette, millaisessa veneessä me vietetään seuraavat vähintään 12 tuntia. Me yövytään täällä, tehdään kaikkea siistiä. Oh my god, tää on hieno. Tää on sairaan hieno. Mitä? Mitä vitsii? Tää on ihan massiivinen. Ihan sairaan hieno. Kattokaa tätä venettä. Tuossa on kaksi tommosta ihan tolkutonta moottoria. Pitäis me katsoa sisältä? Ai sisälle? Otetaan ihan hetki, todella meidän kamat ja lähdetään sitkään pääsen sisälle. Siikaa, mitkä tykit tässä takana on. Ja tossa on sohva. Ai tässä? Niin. Tuolla on sohvat kans. Niin täällä on etusohviakin. Okei, täällä kyljessä lukee, että taisi Aksopar Brabus. Mä en yhtään tiedä veneestä, mutta se kuulostaa aika rajulta. Sen sijaan mä oon kuullut huhuu, että tässä on 2-350 hevosvoiman takamoottoria, jolloin tässä on yhteensä 700 heppaa. Hetkinen, me pitää saada toi drone äkkiä alas. Se tippuu kohta veteen. Laskeudu saa tähän. Koita laskeudu laiturille. No sitähän mä yritän. Tää on pelottavaa. Toivon mukaan se meni laiturille, eikä veteen. Yes! Sitten haetaan lisää tavaroita. Mulla on täällä mukana yllätyskassi, jonka sisällöstä te ette vielä tiedä. Mut katsokaa, mitä sieltä sisältä löytyy. Selvii kohta. Kato tätä mistaa, Kasper. Missä me ollaan? En mä tiedä. Tää on ihan super nätti paikka. Ja tää auringonlasku on ihan huikea tämmöisiksi lokakuun puoliväliksi. Me ollaan niinku vähän yli puoli vuorokautta tuolla, mut meillä on silti ihan sairaan mut kassi. Jep, meillä on niinku, onkohan meillä 8 eri kassia. Mihin me tarvitaan 8 kassia? Siis kato paljon meillä on tavaraa. Holy smokes. Kassu, haluatko sä ensimmäinen, joka kiipeää laivaa? Okay. Kuuntele, nyt kun sä meet tonne laivaan, niin sä et saa poistua sieltä ennen huomista kello 10. Mutta se ei haittaa, koska meillä on Aino, joka toimii meidän pizzataksina. Pizzataksina? Tuossa meillä pizzaa. Aino tuo mitä me halutaan. Tai sitten me voidaan yrittää tilata Voltista meille safkaa. Miten ne voi tuoda sen veneeseen? Kelaa Voltikuskissa. Hei, voisitteko te tuoda tuon pizzan tämmöiselle laiturille, missä me ollaan veneessä? Me ei saada poistua sieltä. Kassu, kato tätä laituria ja tätä maisemaa. Niin. Täällä on ihan tämmöistä hiljasta ja... Not bad. Ootko valmis hyppäämään sinne veneeseen? Joo, mä heitin vähän kamoita tonne. Mut hei huomaa, sit kun sä astut sinne, sieltä ei tulla takas. Mitä sun vessaalle? Toi on muuten hyvä kysymys. Pitää miettiä. Miltä kakkaa tosta laidan yli. Kasper, aika alkaa nyt. Oh, joo, sinne hyppäs. Haluatko avaa se ove? Elikkäs näin. Oho. No niin. Se on perin siistiä. Vitsi. Onks liivit messissä? Joo, tuossa mä heitin jo mun liivit tuohon. Me ei siis tulla tänään vielä ajelemaan täällä veneellä, mutta meillä on pelastusliivit mukana sen takia, että me lähdetään huomenna aamulla ajamaan tästä Helsingistä Loviisaan. Kun tää vasen jalka siirtyy tänne, mä voin enää poistua täältä, joten hei hei! Ui! Ja nyt mä oon täällä sisällä. Aino, anna vielä yllätyspussi. Mä voin katsoa täältä ovelta. No kyllä Aino saa vähän tulla katsoa paikkaa. Kyllähän Aino voi tulla tänne visiitille. Anjo, missä me nukutaan? Varmaan tossa sohvalla. Tossa on tommonen hyvä paikka näköjään, missä voi nukkua. Koitetaan etsiä paikkoja. Mä voin nukkua tässä jalkakäytävässä, sä voit nukkua tossa sohvalla. Jes, mä saan luksuspaikka. Hei Kasper, älä unohda ottaa tuo dronea tuolta ulkoa. No Aino heittää sen menee. Monta kengät menee, niin on helpompi olla. Tutkitaan, mitä täältä veneestä löytyy. Onks täällä henkari missään? Mä heitän mun takin tonne. Noni. Mistä sun kahva? Varmaan siitä voi pitää kiinni, jos ajaa oikein kovaa. Tästähän pääsee kans ulos, tsiikaa. Onks ovea? No niin, täällä on toisellekin puolella ovi. Käydään tuo keulassa. Wow. Oh, yeah. Natsaa. Mitäköhän näiden punaisten juttuja alla on? Katsotaan. Ai, sä ottaa ne pois? Saaks niitä pois? Ai, täällä on semmoset napit. Nice. Katso, tässä on sohva. Tässä on ikkuna. Mikä ei mene ikkuna? Ikkuna. Ne eihän ole ikkuna, kun siinä on vaan muovia. Ihan varpina on ikkuna. Tässä on tämmönen auringonottopatikka. Ehkä sulla on joku tila sit. Otetaan nämä kaikki punaiset veke. Tiedätkö miksi tätä kutsutaan? Tää on niin sanotusti laivan unboxaus. Voi vitsi, mikä vitsi. Nää on ihan sikatiukalla. Kuuluukohan näitä ottaa pois? Tarviin kaksi kättä vaan. Kyllä se lähti. Mikä täältä? Täältä ei ainakaan tuu mitään patjaa. Onks tässä joku aurinkopaneeli? Mikä toi on? Kato, se lähti. Ikkuna. Et sä vois. Siellä on sisätila. Sänkyy tai jotain. No sänky. Mä en ei tarvi nukkua siinä sohvalla. Mikäköhän tää on? Saankohan mä tämän punaisen tästä pois? He, mitä? Tää vaan aukes. Mulla on tää punainen lähtee tästä. Heitetään sinne nää punaiset. Kelaa tästä. Mä sain yhden kädellä, Roni veti kahdella. Käydään ekana kattoo nyt toi sisätila, mikä mä äsken löydettiin. Tässä on samanlainen, mikä tossa oves oli. Miten tää? Ei täällä. Tää ei nouse tästä. Paina tuota pohjaa. Oh, katu. What? Se avautuu itestään. Se. Oh,
se oli kuin UFO. Se pitää tulla levittää. Mitä vitsi? Täällä on vessa. Täällä on tämmönen ihan semmonen vessa. Siellä on WC-pönttö ja kaikki. WC-pönttö. Mun ei tarvi siis kaketa laidan yli. Ei munkaan. Oh my god, täällä on ihan tolkuton hytti. Mitä helkatti? Oi, tää on siisti, kun tänne voi vaan... tää on ihan luksus. Oi. Miks tässä on tämmöset kahvai? Tuntuu, että äsken sit ovi. Oh, kato. Mitä? Ja kato tätä. Oi. Meillä on tämmönen niinku kattoikkuna tässä. Täällä on joku säilytystila. Eikö olekaan? No eihän tää enää ole mikään haaste. Tästähän tuli luksusveneily, risteily, ties mikä. Vaikka jos tippuu laidalta. Vähänkö pähee mesta? Mikäs tää on? Tää oli tosiaan ikkuna, niinku sä sanoit. Kato, sieltä saa happea. Nyt se pitäis avata. Pitäisikö tää kuitenkin laittaa kiinni, koska siellä voi olla kylmä ilmaa. Tuo ulkona on aika kylmä. Se on totta, mutta tiedätkö, tästä voi myös ottaa raitista happea täällä. Okei, Roni hyi. Mä hengitin hei. Miten niin hyi? No, sä olit niinku tommonen possu. Roni näytti possulta, joka hengit. Ai, Samperi! Ai, taas kun sä löit itsesi johonkin. Mä tuun huomenna aamulla heräämään silleen. Ai. Mä huutaan, että me kummatkin nukkuu tässä. No helposti. Mitä näissä on? Sanoko, mä kattoon näihin? No on kaikki tämmösiä vaan tämmösiä. Tossa pitää painaa, et sieltä tulee tämmönen kahva. Sit vedetään. Täällä on WC, mutta tää toimii niinku samana ovena. Onpa näppärä. Ai, no sä jätyt sinne. Moi moi. Sillä välin mä pääsen ihmettelemään WC-pönttöä. Okei, 6x5 WC-pönttöä. Älä sano, että tänne WC-senkin pääsee tästä. Mennään, että teillä olisi ulko-ovi. Suihku! Aina täällä on suihku! Täällä on peili, täällä on joku konehuone. Mitä viitalaa? Mitä sanoo noin? Konehuone! Paljon tässä on nappeja, tää on niinku joku Japanin vessa. Täällä on hana, katsotaan toimiiko. Mä en ole ikinä ollut niin haipeä siitä, että hana toimii, mutta ei se ole mikään oletusarvo, että tämmöisessä veneessä on hana. Katsotaan, toimiiko se suihku. Älä. Me ei ainakaan halua kastua. Okei. Okay. Ehkä me jätetään toi myöhemmälle. Joo. Wunderwater light. Siis hetkinen, mitä valoi? Ai, siitkin meni valot. Ouu, sinne tuli tommonen. Kato tuohon väliin tos. Joo. Miksi toi on siisti illalla? Meidän pitää kuvaa toi illalla. B. Tää ei oo kyllä niinku B niinku aksupar. Tää on varmaan se Brabus. Roni, tuu kattoo. Kato tonne. Siellä on joku tommonen varasto, säilytystila. Älä sano, että sä tiedät tää nää. Oot sä käynyt täällä aiemmin? Mistä sä päätit sitten? No kun mä näin ton. Sit sä vaan päättelit, että tää nousee. Mennään, mitä tää toimii? Jääks se vaan siihen? Okei, täällä on joku tämmönen koukku. Ja tuolla katossa on tommonen toinen. Onks täälläkin nukkumatilaa? Tää on vilttejä, Roni! Ai on? Mä en näe mitään. Vilttejä, kato! Hetkonen, saakohan tänne tuot valoa? Täällä on valot katossa, eikö tosta? Tää on siisti. Meillä on omat huoneet. Ja kyllä jos me otetaan se punainen suojus pois tuosta takajutustakin, me saadaan tähänkin ikkunat. Ei, täällä on pistorasiat ja kaikki. Mehän voidaan pelaa minee täällä. Minecraftia veneellä. Pitäisikö tehdä? Joo. Mut katsotaan sitä myöhemmin. Jatketaan tutkimista. Käydäänkö ottaa toi pois, niin saadaan selkkahtimet toimintaa? Käydään ottaa nopea ulkona. Käydään ulkona, käydään siellä takana. Käydään ottaa toi punainen juttu tuolta. Lähteeköhän tää samalla tavalla kuin aiemmat? Noin. Roni, onks nää valot tässä? No nyt tää kalastusjutu. Hetkinen, siis onks tää kalastusvene? Mutta on nopea vene, iso vene, kalastusvene. Ilmeisesti. Mikä tää on? Mä en tiedä yhtään. Tämmönen tää vene. Ihan sairaan. Sit unboxataan yllätysboksi. Yllätysboksi? Joo, mutta ensin heitetään nää kaikki kamat ja kaikki tonne. Mut kummassa makkarissa me halutaan nukkua? Kumpi on tilavampi? Niin. Ootsä miettinyt asiaa? Koska kato tonne, tuo on ihan sika leveä. Niin, mut oot sä olisin liian pitkä tänne. Katsotaan. Kyllä mä tässä mahun hienosti nukkuun, kun mä laitan jalat tonne. Tää on hyvä. Nukutaan täällä, koska tää ei ole liian matala. Oliko se paljon matalampi? Kun mielestä on päämakkari? Mulla ei mitään hajua. Yleensä keulassa. Mun mielestä keulassa on päämakkari, koska siellä on myös vessa. Käydäänkö mä katsomassa vielä, miltä se näyttää? Joo. Onhan tää nyt parempi. Mun mielestä tää on parempi nukkumiseen. Tää on pidempi. Kyllähän me voidaan laittaa meidän päät tänne ja jalat sinne. Tästä tulee hyvin ahdasta nukkua näin. Mä oon vähän kahden vaiheella. Musta se toinen oli ehkä vähän kivempi nukkua. Kyllä me voidaan siellä nukkua. Kumpi näistä on parempi? Mä en keksi. No kun en mäkään tiiä. Vaikea valinta nyt, että kummas me nukutaan. Tässä me pystytään nojaa tälleen vähän niinku seinää vasten ja tyyny nojaa. Ehkä tää on vähän parempi. Tää on ehkä vähän kivempi nukkua ehkä. Ehkä me nukutaan täällä. Käydään nyt ekaan järjestelemään ne tavarat pois. No juu, meillä on niinku kahden viikon edestä tavaraa. Me ollaan täällä yksi vuorokaus alle. Hei, mikä tää on? Oi! Ui, Samperi. Mitä? Jääkaappi! Roni, arvoa mitä mä tajusin. Mä ostin muuten 2 primea meille. Oli se mukaan 2 primea? Joo. Me päädyttiin siis siihen, että toi takamakkari on meidän yön makkari. Ne laukulle on oma huone. Tää on nyt niinku tämmönen olotila. Olotila. Ai, oisko vähän siistiä omistaa tämmönen vene? No ai oisko. Tää on ihan unelmalaita. Kokeilekas, tuo tulee ihan kuumaa ilmaa. Lämmitykset. Mitä? Meno, miten tää menee? No kun se pitää laittaa näin. Eihän täällä nyt on mikään haaste olla yötä.
ravintola tai ruoka? Ravintolat. Ravintola Rosa. Muistatko? Joo. Halo. Ravintola Rosa. Pizza vai Subway vai kebab? Kebab. Kebab vai pizza? Ehkä pizzaa. Ehkä pizzaa. Joo. Okei, okay, we eating pizza today. Täällä on margarita, bolognese, americano. Mun on teki mieli kebabia, niin mä voin tilata kebabipizzan. Mä haluun kebabpizzan. Mäkin haluun kebabpizzan. Mitä on molemmat kebabpizzat? Smetana pizza, kebabliha, sipuli, tomaatti, jalapeno, feta, juusto, smetana. Toi on ihan sairaan hyvä. Toi on ihan sika hyvä. Mä laitan nyt osoitetiedot. Laituri. Ei mitään muuta. Muut ohjeet lähetille. Olemme veneellä laiturilla. Mut eikö sä kertonut mikä osoite? Ei, kyllä se löytää laituri. Roni, oh my god. Mä en ole nähnyt muita laitureita vielä. No, tuolla on varmaan 5 laituria. Tässä on joku 100 laituria. Eikä oo. On. Ja, tilaus lähetetty. Jee! Uhuu! Tiedätkö mitä seuraavaksi tapahtuu, kun me odotetaan pizzaa? Ei, nyt. Me otetaan nyt ihan rauhassa. Katsotaan mitä tuolla boksissa on, tai siis bussissa. Tää on kato laivalta. Eli siellä on laivakamaa. Haluatko sä unboxata? Täällä on jotain sipsejä. Taffini sipsei. 5x5. Musta on 2x5. Mun mielestä ne on hyviä. Munkin mielestä on hyviä. Tää on varmaan mun lempparisipsejä. Sitten! Tuleeko Bean Boozlet Belly? Älä. Nyt mä muistan mikä tää on. Ei! Tuleeko flashbackit siitä meidän videosta? Ehkä. Oksettavia karkkeja. Kasvante. 3x5. Mutta me ei maistella niitä tässä videossa, vaan me tehdään video, jossa me yritetään olla nauramatta. Me katsotaan videoita. Ja jos nauraa, joutuu pyöräyttää onnen pyörää. Ja sit sieltä saattaa tulla hyvä tai paha karkki. Mentos. Tässä ei ole oikeesti limu. Vaan? Tää on mehu. Mä oon maistanut tätä sinisenä kerran. Tää on 5x5, tuo on ihan sairaan hyvää. Mä en enää enempää spoilaa sulle, se on vähän outo. Joku Fanta Strawberry. Joo. Ei mitään aju. Smash. Mä en oo ikin maistanut näitä. Saan mä kertoa tän yhden jutun? Joo. Täällä on semmosia paloja. Semmosia ihan pieniä. Avataanko heti nää meidän nää? Testissä. Mentos limu. Tun näkönen. Mä maistan tätä, koska mä oon jo maistanut tätä sinistä. Mm. Siinä on niitä paloja, tässä ei oo paloja. Mitä? Mut ne on aivan sairaan hyviä, ne on kaikki 5x5 nää molemmat. Mitä elkattiin? Mikä? Putis skumppa. Oi oi! Mut siin lukee omenajuoma. Tää on varmaan jotain mehua. Varmaan joku 5x5. Mä ajattelin, että täytyyhän me nyt kun me ollaan tämmöisellä jahdilla. Me täytyyhän jahdilla olla, kato tämmönen hieno juoma. Tää maksaa ainakin 5 €. Tämmönen jättisusi, mä oon ostanut vaan semmosia pieni. Toi on kyllä 5x5 noi susi. Chupa Chups limu, mä meinasin ostaa näitä tänne. Mä en oo maistanut tätä. Varmaan 5x5. Täällä on 2 Fantaa. Molemmat on varmaan 5x5. Miksi sä ostat nokkoa? Se on mulle huomiseksi aamuksi. No niin hyvä. Energiajuomia ei alle 15-vuotiaille, joten tämä on minulle. Kato, silmämunia! Tää on silmämunia, ne on ihan parhaita. Ai parhaita, oot sä joku silmämunien kuluttaja? En mä tiedä, no toi on 5x5 oikeesti, sieltä tulee semmoista verta sisään. Näitä myydään jokaisessa meidän lähikaupassa. Mä en oo koskaan ostanut, koska tää on niin kallis. No nyt te saatte testaa, jes! Meillä on ihan liikaa, meillä on kohta pizzatkin tässä. Hei. Hei, mä kuulin, että sulla oli jotain mukana sulla. Täällä, meillä, meille jotain mukana. Roni, musta tuntuu, että kannattaa laittaa jääkaappiin ennen kuin ne juo. Broidi mörssä. Nehän maksaa 3 € Suomeen. Eihän. Ja maksaa. Mitä? Heitetään Fantat jääkaappiin. Heittää kaikki limut sinne, mitä ei ole vielä avattu. Hei, täällä on ihan ministi semmosia paloja. Hm? Roni. No, kivaa. Tosi hygienistä. Peppu. En kaivannut. Mä laitoin paidan housuihin. Ymmärretty. Aina syyllitetään. Silmämunat. Oh, kato, mä laitan korvaa. Eiku siis... Korvaa. Eikö se jotain kainut? Roni, mä otan sun silmät. Mut tiettekö te, miten nää kuuluu avata? Tää laitetaan tälleen suuhun. Sitten kato. Mä räjäytin sen. Siellä on oikeasti verta! Hilloa. Tää on järkkykarkki. Syödä oma silmä tolleen pois. Ou, tää on ihan sika hyvä. Niin on. Tää oli ihan sika hyvä. Tiedätkö mitä voitais nyt tehdä? Lennättää dronia vähän kun tulee ilta. Nyt pistetään tää tai teikäläinen ilmaa. Mihin me viedään sitä, mistä tää lähtee ilmaan? Täällä on tämmönen spotti, mistä voi lähteä tän kaa. Kassu tuli sinne alle. Aino! Kassu! Vois tietää Aino! Luukku aukee! Dronia tulee naamaan! Älä avaa! Et avaa! Avaan! Kato! Siellä me ollaan. Roni, sitä dronia ei enää kohta näy. Se on sairaan pitkällä. Ai no kato, sun tuolla sitä ei enää näy. Se näkyy tommosena pikkupisteenä. Roni, nyt tää se takaisin. Roni, nyt se menee ihan outoa suuntaan. Minne se nyt meni? Kasvu menee sisään, tulee kylmä.
No niin, tämän mukaan 22 minuuttia ennen kuin saadaan meidän ruokaa. Vielä joo, joutuu vähän odottaa. Me on otettu varmaan 30 minuuttia, joo. Avataanko me sibat? Kyllähän nyt niitä voi ottaa. Joo, otetaan. Nyt me maistellaan vielä näitä sipsejä ja sitten. Ne on aivan sairaan hyviä. Mmm, 5-5. Nyt jaksaa taas odotella, että pizzat tulee. Niin huomioon me tosiaan lähdetään täällä ajamaan. Tähän voi mennä kaikki kuin kovaa, kun noi moottorit tuolla on ton kokoiset. Ja matka Loviisaan. Kauanko se kestää? Joku 1,5 tuntia. Okei, katsotaan mitä täältä näytöt löytyy. Mä en aio lähteä ajaa täällä, koska se olisi varmaan mun kanavan viimeinen video. Ja sit vois käydä tiiäks semmosia ikäviä juttuja, että me oltais tuolla väärinpäin. Mä jätän tähän hommallekin muulle. Sen sijaan mä varmaan uskallan koskea tohon ja ehkä tohon. Laitetaanko radio tai musiikki? Täältä audio, josta tästä voi olla toi. Noin. Saanko tähän Bluetooth? Miten mä yhdistän Bluetoothin? A few moments later. Se toimii! Let's get down, let's get down. Se toimii! Let's get down, let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. No, semmonen karaoke. Hello? Yeah, please, I'm here for the airport. Are you on the boat? Yes, we are on the boat. Yeah, fish. Sorry? Yeah, fish. Fish? Okei, okay, meidän pizzat saapu. Varo vaikka. Yes, kiitos. Oh my god. Mä sain vaan puhelu, että meidän pizzat tulee yhtäkkiä, niin Aino lähti hakee sitä. Aino hiffas just, että tämän pöydän voi kääntää täältä. Täältä tulee pizzaa. Tää on mun pizza. Meillä on kaikilla samanlaiset pizzat. Oi, oi, oi. Onks tässä näin paljon majoneesia? Majoneesi. Se on smetanaa. Itse totesit, että tykkäät sitä. Onks toi niinku smetakastike? Tää on aika pieni. Tässä on vaan 4 palaa. Mitäs tää nyt olikaan? Kebabi? Sitten täällä on smetanaa, fetaa, tomaattia, sipulia. Ihan superhyvä. Pizza hetki Venäjällä. Mikä olisi sen parempaa? Aika tulista. Tää on 5-5. Miten tää syö tätä pizzaa? Kumpaa sä haluut ensin? Sulle sopii toi punainen, mä voin ottaa sinisen. Okei. Okay. Sitten maut. Mulla on strawberry. Strawberry. 5-5. Siis toi oli niin hyvää. Oikeesti, 1-5. Kello on nyt 19.23, eli tämä meidän iltapala. Vaikka te olette mua paljon vanhempi ja teillä on paljon isommat mahat kuin mulla, ainakin Ronilla. Hä? Niin silti mä syön melkein yhtä paljon. Ei kuka meiltä täältä nyt lähtee pois? Minä lähden nyt. Aino Hyöky poistuu paikalta. Mä vien teidän roskat mennessäni. Kasvu, tiedätkö se mitä se tarkoittaa? No. Me jäädään tänne kahdestaan. Moi moi! Nyt seuraavaksi me voitais maistella sitä meidän pääkalokarkkia vai sushisettiä. Meillä on kummatkin. No, mä otetaan ensin sushia. Siinä on sushi. Oi oi. Mennäänkö me tonne makkariin? Joo, nyt ollaan makkarissa. Ai että! Oi, sushi. Uijum. Pitäisikö aloittaa ravuilla? Mä varan antaa oranssilla ravun. Nämä on oikeasti rapuja. Roni voi ottaa pinki. Tää on legit rapu. Nää on oikeesti tehnyt näistä niinku sushi-juttuja. Mun maistuu mandariinilta. Mun maistuu tyyli vadelmalta. Mun on kyllä mandariini. Molemmat ottaa vihreät. Joo. Nää on jo sairaan makeita nää karkit. No joo. Tää on makee. Tää oli 3-5 toi äskönen. Moi, mitäs tämmönen punainen? Etkö tää on huomenna näitä herkkuja? Joo. Pääkallo jää huomiseen. Joo, alkoi menee herkut tältä päivältä täyteen. Mitä? Onko tulee vähän huono olla? Niin, mä sanoin, että herkuista voi tulla huono olla. No niin, nyt on Minecraft-video kuvattu ja me oltais menossa seuraavaksi nukkumaan Kassun kanssa. Me otettiin jo tuolta etukäpinnistä valot pois. Yhden jutun mä haluan vielä tehdä, ja se on lennättää droneja. Ja itse asiassa näette sen tästä tällä hetkellä livenä, miltä tää näyttää ulkoa päin ylhäältä. Miten pimeitä täällä on, mutta nää siniset valot tässä laidassa ja kaikki. Oli vähän hullu lennättää tää aika droneja, mutta makea näköinen juttu. Kassu, mistä sä tulit? Aa, sieltä meidän hytistä. Pitäisikö mun niinku yrittää koot ryömiä sinne? Tähän sai ylös kanssa. Pääsee myös tälleen. Roni! Roni jää jumiin. Se kannattaa tulla kyllä jalat edellä. Joo, sä olisit varmaan kaatunut kyllä tonne. Mä olit jalat edellä vähän paremmin pää edellä. Mä unohdin mun makuupussin. Sä jätit sen sinne ohjaamon yläpuolelle. Tolleen.
tai jotenkin se onnistuu. Kuinka nopein sä pääsit sieltä pois? Se on vähän helpompaa, että käydä sulla. Piti ihan fleksaa tuon lukeminen tohon loppuun vielä. Tää menee tonne. Kato, mä lähetän tän tänne, kato. Mä otan kyllä vielä yhden iltakurkuun. Iltakurkku. Onko meillä jotain paprikoita? Nämä. Tää on selkeät kurkkuja. Tää on nyt viimeinen. Hei, meillä on hampaidenpesu vielä. Kassu nosti hammasharja himaan, joten mulla oli mukana tämmönen kiertäkäyttä hammasharja. Kato minkälainen hammas tähän. Tää on jostain Japanista, kato. Niin, siis tää on Japanitekstit. Niin, tää on sieltä meidän Japanin matkalta. Sitten ei muuta kuin tänne kylppän puolelle. Terve! Siellä on WC-paperitkin. Siinä on nyt Hana. Sitten on outoa hammasta. Mitä tommosen linnun kakalta? Kelo, musta on hampaiden tämmöisellä jollain random veneellä. Mitä seuraavaksi? Hampaiden pesua taksissa. Hyvä, helka. Nyt on hampaat pesty ja valot pois. No vedetään tää suoja täältä, mutta ainakin vielä tää. Ei tuu rosmoja. Noin, nyt ei tuu rosmoja. Rosmoja. Se ei toimi enää. Häh? Eikö? Ei. Mitä hittoa? Me saadaan nämä kamoituvat. Tai sit sä voit painaa. Ja nostaa. Se alussa niinku toimii ihan vaan painamalla. Kato. Niin, katso. Mutta se... No, siinä on lapsilukko. Tippi on vähän hämillään. Niin voi olla. Mä tiirikoin lapsilukko. Tai sit mä en oo enää lapsi. Mennään nukkumaan. Noni Kassu, mä otan nyt meidän viimeisen valon täältä veke. Noin. Paitsi että meillä jää nää siniset sivuvalot tänne näin. Kato tää vastaan. Roni, sä et oo vieläkään avannut sun tyynyä ja pumpannut sitä. Vähän tyhjäkään. Roni, sä oot väärällä puolella. Kohtelis kuin puolet. Kato. En näe mitään. Se olis Kassu kuule enää yksi juttu. Nimittäin nyt sammutetaan valot. Nähdään huomenna. Sun piti sammuttaa ne valot. Hei, come on! Hello. Ei taas! No niin, hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Voi olle, voi mä en oikeesti. Silmä. Me olemme heränneet. Kun mä heräsin, mä olin tuolla. Niin, sä olit jostain syystä tässä. Meillä oli nää samat vehkeet superparkissa. Muistat sä, kun me oltiin yötä siellä. Tää keinu kivasti tää vene koko yön. Kuului kivasti noin aina ääni. Tää oli yllättävän miellyttävä paikka nukkua. Kello on siis tosiaan 7.40 aamulla. Me lähdetään 20 minuutin päästä ajamaan Loviisaan. Katsotaan milloin ne sit matkasta tulee. Tiedätkö kuinka lämmin ulkona on? No. 2 astetta. Onneksi valittiin toi toinen makkari, koska tää on siis ihan sika paljon kylmempi. Kello oli 8, joten me alettiin Kassun kanssa valmistautumaan lähtöön. Nyt laitetaan liivit päälle. Ja meidän kuljettajat tosiaan saapu paikalle, jotka tän ajaa nyt sinne Loviisaan, eli me ei ole tätä yksin ajamassa. Mutta ihan pian lähetään. Kassu, meillä on tossa aamupalaa, pitäisikö me unboxaa, mitä täältä löytyy? Jaa. Siinä yksi jugu. Sama. Siitä yksi bansku. Leipää ja voita. Tämmönen fruit smoothie. Ketterä kermajuusto. Mitä sä Kassu duunaat? No niin, nyt on koneet päällä. Kattokaa kuin isot nää on. Ihan tolkuttomat tykit. Miten isoja niitä on vielä 2? Niinpä. Siis yksi tuommoinen moottori on meidän veneen melkein tuplasti saman kokoinen. No niin, nyt me Kassu lähetään. Tää liikkuu jotain vehjä. Drone ilmassa kaikki. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my INDEPENDENT shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the Fortrack. Mä sain nyt vähän infoa siitä, että kuinka kovaa tää aksupaari muun muassa menee. Ja tää menee yli 50 solmua. Se on melkein niinku 95 kilsaa tunnissa merellä. Kuvitelkaas. Sen lisäksi tämähän on siis suomalainen tää aksupaari. Ja tää on niinku yhteysvene. Tää ei välttämättä yritäkään olla mikään sellainen luksusjahti. Mutta siihen nähdä miten paljon täällä on varusteita, niin mun mielestä tää ajaa aika hyvin asiansa joka puolelta. Noni Kassu, nyt otetaan vähän Hanaa. Siika, kuinka kova me mennään. Kato tuonne taakse. Mikä myllerrys tuolla takana tapahtuu. Wow.
Me mennään kanssa tällä hetkellä 90 mereltä. Se ajaa sairaan paljon. No niin joo, vähän järjetön vauhti. Jos menee autoon 120, niin sitä ei huomaa, että menee kovaa. Mutta jos menee veneellä 90, niin tuntuu, että menisi 500 kertaa nopeampaa kuin auto 120. No jep, koska kato kuinka kovaa tuo vauhti näyttää tuossa sivuikkunasta. Siis tää ei ole nopeutettu, me mennään näin kovaa oikeesti. Oletko vaan ikinä mennyt veneellä näin kovaa? Mäkään. Aikamoisia laitteita suomalaisetkin osaa kehittää. Niin. Ennen sun sillä käydä ulkona tällä vauhilla. Ajattelin, että kello on vasta 8 ja me ollaan jo tälleen täysillä merellä. Tulihan tuo aika aikainen herätys. Joo. Kelaatko mentiin eilen 12 nukkuun ja nyt me ollaan aamu 8 täällä. Kelaatko, että mä niinku seison tällä hetkellä ajoneuvossa, joka kulkee 90. Saatiin Kasvun kanssa idea, että käydään kokeilemassa, miltä tuntuisi olla lepotilassa näissä vauhdeissa. Millas siellä on? Tää tärisee niin paljon. Sitten täällä kuuluu semmonen outo ääni tuolta. Mä en kyllä ala tunkea tonne. Käytiin myös hakemassa meidän Halloween pääkallo, jotta ennätettäisiin tutkia, mitä sen sisältä löytyy. Kelaat, jos mä ajattais tätä vauhtia, niin me oltais tunnissa siellä Loviisassa, Helsingistä, veneellä. Saman verran me menee autolla. Mutta me mennään vähän kapeampia reittejä, niin me ei olla ihan niin nopeisia. Somperi tää pomppi. Mitä sieltä tuli? Minimentos, tämmönen kitkatti. Kato, täällä on näitä. Tää on niitä, mitä iltareis nää. Mä vedän tän vaahtokarki. Sitten täällä on tämmönen karkkikoru. Tämä otan itelleni. Laita se kaulaan. Joo. Karkkikaulakoru. Sit niitä voi safkaa siitä. Maistetaanko näitä? Maistetaan vaan. Tiedätkö, miltä noin maistuu? Joo. Noit saa irtareina, mutta ne on isompi silloin. Ne on tämmösiä minei. Käydäs kanssa kokeilemaan, miltä tuntuu mennä tuohon pihalle, nyt kaitaa vähän rauhallisena. Ui, siinä on kylmä. Niin on. Siinä on sairaan kylmä. Miksi tässä on kylmää? Mikä tää tuuli on ja kuin kylmä täällä on? Täällä ollaan. Täällä on sairaan kylmä, mä menen sisään. Joo, en mäkään kyllä täällä kauan viidy. Täällä moottori kyllä. Vähän välipalautus, protskujuomaa. Ja mulla on tää mun nokko. Mitäs sulla on, Kassu? Ratskajua. Nice. 5/8 on niin hyvä. 5/8. Kassu, nyt me saavutaan Loviisaa. Saavutaanko? Joo, saavutaan. Eihän sinä mennyt kuin 1.5 tuntia. Aika nopea. No sieltä mentiin ihan täysin koko matka, niin oltais päästy tunnissa. Siellä näkyykin jo vähän satamaa. Nyt ollaan Loviisassa, let's go! Mun kengät on niin lämpimät, ne on ollut koko aika tän tulikuuman lämmityksen vieressä. Tää on aivan tulikuuma. Me saavuttiin nyt tähän laituriin ja seuraavaksi... Oho, kato kun ton savuu toi moottori. Niin. Haetaas meidän tavarat. Joo, liivit lähtee nyt kyllä. Joo, liivit lähtee nyt, veke. Ota sä sun makuupussi ja tyyn. Hei, kukas meitä tuli tänne auttamaan? Hei! Moi, onks kylmä? Kassu, tiedätkö mikä tilanne nyt on? No. Me saadaan nyt viimein poistua täältä veneestä, koska me ollaan saavuttu Loviisaan. Jotenka, nyt! Kun en mä haluis pois. Kun sä astut täältä ulos, niin haaste päättyy. Ja... Mitäs mä en astus pois? Noin. Nyt ja haaste on suoritettu Kasperin osalta ja Robben osalta. Semmonen, vähän siistii. Nostetaan noin moottorit ylös. Kato. Niin, yhdessä on 350 heppaa. Tommoset meitä työns eteenpäin tuolla vedessä äsken. Tämmönen veneily tälleen syksyllä 2 asteen lämpötilassa on tietenkin aina vähän, sanotaanko, viileää touhua. Mutta laita kanava tilaukseen, nimittäin ensi kesänä saattaa tuolla lämpimien säiden venevideo. Joten jos tää video saa 30 000 tykkäystä, niin mä mennään veneelle uudelleen. Aivan saa. Se on ihan liikaa, ei se tuonnistu, ellei te tykkää. Se olisi nyt sitten hei hei vene. Täällä oli makea yöpyä, mitä mieltä kanssa oot? Nukuin tosi hyvin. Vai sit mä nukuin kyllä suurimman osan yöstä niinku jossain kyykyssä, jossain kuopassa. Mikä oli se kivo juttu täällä veneellä? En mä tiedä, kaikki. No oli hienot illalla ne ledit tossa. Niin oli. Tässä me yövyttiin. Seuraavaksi sitten 24H autossa. Valmistautukaa siihen.